Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Oscar-gaala lähenee ja nyt on arvostelussa jälleen yksi Oscar-ehdokas elokuva, eli Blue Moon. Elokuva sai siis 2 Oscar-ehdokkuutta. Ethan Hawke miespääosa ja käsikirjoituksesta Robert Kablov. Ja muuta mä en oikeastaan elokuvasta ennakkoon tiennytkään, ja sehän oli varsin virkistävää. Ja totta kai ennen kuin mennään arvosteluun, niin täytyy mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuun, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päällä näet aina, koska tulee uutta sisältöä, ja se totta kai auttaa aina kanavaa, joten kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. Jos haluatte lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon ja saavat nimensä aina johonkin päin video ja sitten myös saavat nimensä näkyville aina jakson kuvaukseen. Näin voit näyttää, että olet jakson tai olet kanavan tukija, kanavan jäsen, joten kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä. Nyt siis arvosteluun, eli Blue Moon -elokuva. Mä en oikeastaan tiennyt tästä siis juuri mitään ennakkoon, ja se oli tosi virkistävää jälleen kerran. Mua kiinnosti nähdä tämä, koska tämä oli Oscar-ehdokkaana, ja yritin mahdollisimman paljon katsoa niitä ehdokaselokuvia. Tosiaan 8/10 parhaan elokuvan kategoriasta olen nähnyt, ja vähän harmittaa, että esimerkiksi Hamnet on tulossa ilmeisesti digitaalisesti myyntiin juuri gaalaa seuraavana päivänä, joten sitä täytyy varmaan heti gaalan jälkeen sitten katsella, kun en sitä elokuviin ennättänyt katsomaan. Ja kuitenkin haluan katsoa myös mahdollisimman paljon muista kategorioista. Ja kun Ethan Hawke sai miespääosa ehdokkuuden, niin halusin siitä syystä nähdä sekä sieltä tietenkin se, että tämä vaikutti kiinnostavalta siltä pieneltä asialta, mitä tiesin. Eli esimerkiksi se, että käsikirjoitus saattaa olla todella hyvä. Voi myös olla, että mä en muistanut tätä, kun olen sitä katsoa, ja kiinnosti vaan se ehdokkuus, että jotain oli tullut. No joo, Blue Moon, se oli yllättävän semmoinen ihastuttava elokuva. Siinä siis on todella mahtava käsikirjoitus, jossa on todella paljon loistavaa dialogia. Leffassa on mahtavia roolisuorituksia, paljon populaarikulttuuriviittauksia ja Hollywoodin tai Broadwayn sellaista loisketta ja säihkyä, sekä semmoinen pieni ripaus ehkä noir-menoa. Pääroolissa nähdään siis Ethan Hawke, ja Ethan Hawke vetää uskomattoman hyvän roolisuorituksen, ja sitä ei aina edes huomaa, että tämä hahmo on Ethan Hawke, mutta totta kai samalla sen tunnistaa, mutta hän jotenkin sulautuu tähän hahmoon todella hyvin. Ehdottomasti yksi miehen uran parhaita roolisuorituksia. Tämä on samalla semmoinen todella voimaannuttava ja semmoinen haikea, roisia huumoria heittävä hahmo ja hyvin alakuloinen myöskin, ja Hawke vetää todella hyvän roolisuorituksen. Ethan Hawke esittää tässä siis tällaista alkoholisoitunutta musikaalin tekijää Lawrence Hartia, jonka ura on loppupuolella, itse asiassa samoin elämä, koska se kerrotaan leffan alussa heti. Ja tämän Hartin entisen kumppanin Richard Rodgersin Oklahoma-musikaali on tullut juuri ensi-iltaan, ja sitten tämä Hart ajautuu baariin kertomaan vähän niin kuin elämästään ja urastaan, vähän naisseikkailusta tällaiselle tutulle baarimikolle Edille, jonka kanssa he sitten yhdessä juttelevat niin elokuvista ja musikaaleista ja siteeraavat näitä. Ja samalla hän on hieman kateellinen tälle entiselle kumppanilleen Rodgersille, joka on selvästi uuden hitin äärellä. Tämän elokuvan tapahtumapaikat
paikkana on tämä baari, jossa tämä Hart menee jutustelemaan baari Mikolle ja jossa tämän Oklahoman ensi-ilta after party bileet pidetään. Ja mä tykkäsin tosi paljon siitä, että tämä sijoittuu yhteen paikkaan tämä koko tarina. Ne on aina hauskoja, varsinkin kun se on todella oivallisesti tehty. No mä mainitsin sen, että tässä on Ethan Hawke ja sanoin myös, että on muita hyviä roolisuorituksia. Tässä nähdään muun muassa Bobby Cannavale, joka näyttelee tätä paarimikko Editä. Ja Cannavale vetää kyllä mainion roolin. Tällaisena samaistuttavana paarimikkona, jolle voi hyvin kertoa kaikki asiat ja hän on hyvä ja mukavaa juttu seuraa. Andrew Scott nähdään tänä Richard Rodgersina eli Hartin entisenä kumppanina, joka on nyt saanut isoa huomiota ja suitsutusta ja jolle tämä Hart on sitten kateellinen. Ja Andrew Scott vetää kyllä hyvän tämmöisen pienemmän sivurooliin. Sitten tässä nähdään myös Margaret Qualley, joka näyttelee Elizabeth Weylandia, johon tämä Hart on rakastunut ja toimii hänen ihannoitinsa kohteensa ja Margaret Qualley on ihan nappivalinta tähän rooliin, sopii todella hyvin. Patrick Kennedy nähdään taas kirjailija E.P. Whiteina, joka sattuu olemaan siellä baarissa ja turisemassa sitten Hartin kanssa muun muassa kirjoittamisesta, urasta ja naisista ja muuta kaikkea. Jonah Lees nähdään Morty Rifkinin roolissa. Hän on tämmöinen aloitteleva muusikko, joka on tässä baarissa pianistina ja hän sitten kuuntelee Hartin tarinoita ja soittelee siellä sitten muun muassa Hartin kappaleita. Simon Delaney nähdään Oscar Hammersteinina, eli tämän Richard Rodgersin uutena partnerina, jotka yhdessä tekivät tämän Oklahoma-musikaalin. Tämän elokuvan on ohjannut Richard Linklater, joka tunnetaan parhaiten ehkä Rakkautta ennen trilogiasta ja School of Rock sekä Boyhood-leffoista. Ja tämä taitaa olla itse asiassa jo 9. Linklaterin leffa, jossa Ethan Hawke on mukana. Eli he tekevät todella paljon yhteistyötä. Tämän elokuvan on kirjoittanut Robert Kaplov, jonka käsikirjoitus siis sai Oscar-ehdokkuuden. Tämä tarina perustuu Lawrence Hartin ja Elizabeth Weylandin kirjeisiin, tai on saanut niistä siis inspiraatiota. Eli elokuvan tapahtumat on tosia, ainakin saanut inspiraatioita tosi tapahtumista. Mun mielestä elokuva on lavastettu ja puvustettu todella hienosti ja näyttävästi ja kaikki näyttää todella hyvältä. Tapahtuvat sijoittuvat siis vuoteen 1943 ja yhteen iltaan maaliskuun viimeisenä päivänä, jolloin tämä Oklahoma-musikaali tuli Broadwaylla ensi-iltaan ja se on isosti esillä tarinassa. Mä myös tykkäsin siitä, että tämä elokuvan lavastus ja maskeeraus ja muu toimii tosi hyvin. Ja sitten se, että hahmona tämä Lawrence Hart oli semmoinen lyhyt mies ja Ethan Hawke sitten taas puolestaan on pitkä, jotain 180 senttiä pitkä, eli suurin piirtein meikäläisen pituinen. Niin Ethan Hawke piti saada näyttämään vastanäyttelijöitä lyhyemmältä, niin vastanäyttelijät on nostettu korokkeelle, Hawke on pistetty taas hieman alemmas ja sitten kun Hawkella on jotain rekvisiittaa, niin niistä on tehty pikkusen isompia hänen käteen ja taas sitten Hawke on pistetty kauemmas kamerasta, jotta tulee tämmöinen illuusio, että hän olisi pieni mies. Tämä toimii melko hyvin, mutta välillä se näytti kyllä tosi hauskan tai kökön koomiselta jopa, ja se niin oikein huomaa, ja sitten se oli vähän semmoinen, että okei. Leffan musiikit on myös todella hyvät, ja ne nojaa vahvasti tietenkin näihin Hartin ja Rodgersin kappaleisiin, kuten juuri elokuvan nimikkokappale Blue Moon, joka tässä tietenkin kuullaan. Elokuva tuntui myös hauskasti sellaiselta teatterimaiselta, sillä jotenkin tästä näkee sen, että tämä koko
elokuva voisi niin kuin olla teatteriesitys, tapahtua teatterin lavalla. Se tyyli, se lavastus, se yhden tapahtumapaikan tunnelma, se kaikki vaan jotenkin tuo semmoisen fiilikseen. Mä sanoisin, että tämä on todella hyvä leffa. Siinä on todella loistava käsis, jossa on todella mahtavaa dialogia. Ja ne oli ne ensimmäiset asiat, mitä tästä leffasta mun mielestä oikein niin kuin huomaa. Ja samoin tietty mahtavat näyttelijät. Bobby Cannavale ja Margaret Qualley vetää hyvät sivuroolit, mutta ehdottomasti tämä on Ethan Hawke parhaimmillaan ja hän kyllä varastaa koko shown. Mä luulen, että Oscar-gaalassa tämä ei tule pärjäämään ja tämä jää ilman pystejä. Vaikka ehkä käsikirjoituksesta olisi mahdollista saada, mutta mä kyllä luulen, että se menee muualle. Siellä on sen verran kovia vastaehdokkaita. Mä tykkäsin tässä leffassa kaiken kaikkiaan todella paljon ja mä annan kyllä arvosanaksi tällä ihan 9/10, eli tosi iso suositus kaikille. Tää on nyt digitaalisesti vuokrattavissa, joten mä sen vuokrasin ja katsoin, koska halusin nähdä mahdollisimman paljon ennen itse gaalaa. Pistä kommentteja. Onko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä oot tästä? Tykkäsitkö et? Miksi et? Mitä sä luulet, että pärjää Oscar-gaalassa? Mikä on sun mielestä Ethan Hawken paras roolisuoritus? Entä mitä mieltä sä oot Richard Linklaterin leffoista ja mikä on sun suosikkileffa herralta? Laita kommentteja, muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!